Tänään mä menen näyttää mun polveen lääkärille, kun se aina juostessa haristaa. Ekana me katsottiin, mikä on meidän asema. Se kävi helposti, kun äiti vaan kirjoitti meidän osoitteen. Me haluttiin kokeilla yhteydenottolomaketta ja lähetettiin sit sellainen. Meille soitettiin takas jo samana iltapäivänä ja sovittiin lääkäriaika. Olen asioinut mun terveysasemalla kohta 10 vuotta. Olen ollut pitkäaikaissairauksia ja hoitoa, rokotuksia ja varmasti on saatu yksi kansansairauskin ehkäistyä. On mulle tarjottu fysioterapiaakin ja täällä on asiansa osaavia mielenterveystyön ammattilaisia. Moikka! Kiireettömissä asioissa voit siis soittaa, lähettää sähköisen yhteydenottolomakkeen tai tulla paikan päälle terveysasemalle. Meillä hoituvat myös tavanomaiset kiireellistä hoitoa vaativat vaivat, kuten hengitystietulehdus tai lapsen korvatulehdus. Jos terveysasemasi on kiinni, soita terveyspalvelujen neuvontaan. Sieltä sinut ohjataan tarvittaessa kiire vastaanotolle. Sairaanhoitajamme palvelevat sinua joka päivä kello 7:22 numerossa 03 10023. Heidät tavoitat myös chatissa osoitteessa tampere.fi/10023. Kiireellisissä hätätilanteissa soita hätänumeroon 112 tai hakeudu suoraan TAUS ensiapuakutaan. Sähköiset terveyspalvelut löydät osoitteesta tampere.fi/soteasiointi. Meillä on käytössä myös omaolo.fi-verkkopalvelu. Jos mietit, pitäisikö mennä vastaanotolle vai riittääkö itsehoito, aloita omaolosta. Tule meille käyvät kaikki.